Hänen majesteettinsa talvipalatsi on siivottu. Nyt mä päästän possun takaisin tänne. Se ei oikein aina mun siivota tuota karsinaa, mutta täällä se jo ottaa. Syksä kotiin. Tänne tulee perässä. Possun pylleröinen. Rapsutetaanko? Mä oon ihan sen palvelija. Ei mulla ole mitään sanaa tähän näin. Rapsutetaan. Tuoks Harja? Rapsutetaanko? Ukko? Ukko? Rapsutetaan vaan. Dulli rapsutus. Pikku ukkeli täällä. Täältä näin. Kun naama on ihan on tuossa olkisilpussa rakas. Oi. Pieni ja rakas. Kanat ei ihan vieressä. Elä tuu kana siihen tielle. Yleensä possu menee makaamaan, se ottaa, että mä rapsutan sitä siinä, mutta mä en tiedä minkä takia tänään ei rapsutukset maistu. Oi, hyvä. Mamma tuo sulle olkia. Moi moi. Otan ne vielä tää, mä heitin sille olkia tonne. Se rupee rakentamaan pesää. Itse se on niin omituinen otus, että sitä saisi kuvattua. Tuollainen se on. Sitä kiinnostaa tasan nuo omat juttuinsa. Ei se ihmisistä kauheasti piittaa. Ruoka on ihan ykkönen ja sitten on pesä ja nukkuminen. Siinä on possun top 3 ja kaikki muu on kaukana takana. Nuku hyvin, possu. Moi moi.